Heipä hei kaikki, tässä Jami Kuparinen ja tervetuloa mun uusille sivuille eli jamikuparinen.comille, jotta kaikki erittäin tervetulleita. Niin kuin tuossa ylhäällä lukeekin, niin nyt vähän kerro, että miksi tässä ollaan, miten tähän on päädytty. Eli todennäköisesti, jos tällä sivulla olette mun nimen tiedätte, niin olette nähnyt äkkiradiovideoita tai lukenut mun uutisia artikkeleita Fightsport-lehdestä tai Fightsport-nettisivulta. No nyt ne kaikki on syystä tai toista loppunut ja nyt on aika tehdä töitä itselleni, niin nyt on aika olla oma itseni ja palvella teitä parhaan mahdollisella tavalla. Eli pisti pystyy nyt omat sivut ja business as usual, eli siitä ei huolta. Sinne tulee uutisia, sinne tulee matsijulkistuksia, sinne tulee tapahtuma-analyysejä, sinne tulee matsien jälkeisiä analyysejä myöskin niin suomalaisista kuin ulkomaisista illoista. Tulee podcasteihin, niin kuin ennenkin kamppailukatsaus jatkuu. Kuparisen kulmaan tulossa pari kolmekin hyvää, tosi kiinnostavaa jaksoa. Sekä aina uusia ideoita otetaan vastaan ja siitä päätäänkin tähän mun seuraavaan pointtiin. Eli jos siellä on joku, joka kokee, että hei, mä haluan tuottaa sisältöä, mä haluan kirjoittaa blogia, mä haluan tehdä ihan mitä vaan, niin ei muuta kuin heitä mulle maili, niin tällä sivulla, tämä sivu on faneja varten, tämä sivu on vapauttelua seuraajia varten, joten kaikki on tervetulleet tänne. Kaikki ideat on tervetulleet, kaikki sisältö. Jos sulla on jotain semmoista, mitä sä haluat jakaa, sä haluat kertoa, sä haluat tehdä, niin ei muuta kuin heitä mailia. Mä autan kyllä, mun sivulta löytyy tilaa. Ja mitä tässä nyt tarkoitus tapahtuu on se, että kun Fightsport valitettavasti nyt on toimintansa lopettanut, niin tähän jää aika iso kupla, aika iso semmoinen tyhjö. Niin näille harteille meidän ottaa nyt kantaakseni tänne. Mä tuon teille tietoa, mä tuon juttuja, mä tuon uutisia. Ja yhdessä nostetaan lajia edelleen ylöspäin. Kiitos kaikille ja ei muuta kuin jatketaan rokkaamista.